Kiitos kutsusta, että on kiva päästä tänne luennoimaan tähän hienoon luentosarjaan. Mä oon tosiaan Hanna Samola, Suomen kirjallisuuden yliopiston lehtori Tampereen yliopistossa. Mä tästä laitan dioja eteenpäin. Mä oon tutkinut satuja jo jonkin aikaa ja satuintertekstuaalisuutta, ja tänäänkin mun luento käsittelee nimenomaan satuintertekstuaalisuutta ja erityisesti nuorten kirjallisuudessa. Mulla on joitain esimerkkejä nuorten kirjallisuudesta, mutta sitten mä alussa kerron ihan yleisesti niin kuin intertekstuaalisuudesta vähän teoreettisemmin, että jos teitä niin kuin kiinnostaa vaikka myöhemmin tutkia intertekstuaalisuutta kirjallisuudessa tai nimenomaan satuintertekstuaalisuutta, niin sitten on joitain tällaisia teoreettisiakin käsitteitä ja lähteitä annan tässä luennon aikana. Mä tällä hetkellä teen itse tutkimusta, jossa mä käsittelen satuintertekstuaalisuutta nykykirjallisuudessa, en mitenkään pelkästään nuorten kirjallisuudessa, vaan laajemminkin suomalaisessa uudessa romanikirjallisuudessa ja erityisesti niin kuin kokeellisen kirjallisuuden satuintertekstejä olen tutkinut viime aikoina. Olen tutkinut jonkin verran myös niin kuin satujen feministisiä uudelleenkirjoituksia ja tällaisia niin kuin sukupuoleen ja seksuaalisuuteen liittyviä aiheita satuintertekstuaalisissa teoksissa. Tutkin myös, että millaisia kytköksiä suomalaisella nykykirjallisuudella on aiempiin teoksiin, joissa on tällaista satuintertekstuaalisuutta, vaikkapa Margaret Atwoodin tai Angela Carterin tai A.S. Byattin teoksiin. Aineistona mun siinä omassa tutkimuksessa on esimerkiksi Sinikka Vuolan Replika ja Aanu Kaajan Katie Kate ja monia muita teoksia. Mutta siinä siitä mun tutkimuksesta lyhyesti, ei siitä sen enempää. Siitäkin toki halutessanne voitte kysyä, jos tulee siitä kysyttävää. Tässä tämä luennon sisältö. Eli ensin mä puhun intertekstuaalisuudesta, intertekstuaalisuuteen liittyvistä käsitteistä. Sitten fokusoin nimenomaan satuintertekstuaalisuuteen ja nuorten kirjallisuuteen. Ja sitten on vielä muutama teosesimerkki Salla Simukalta ja Emma Donoghulta, joista sitten on tekstilainauksia ja joita päästään sitten yhdessä ihmettelemään. Intertekstuaalisuus teille varmaan on usealle tuttu käsite. Puhutaan tekstien välisyydestä ja intertekstuaalisuuttakin on hyvin monella tapaa teoretisoitu aina niin kuin Julia Kristevasta lähtien, että emme kauhean pitkälle siihen tai syvälle siihen intertekstuaalisuuden teoriaan, mutta joitain käsitteitä tässä annan. Intertekstuaalisuudesta ja tekstien välisyydestä mä yleensä tykkään puhua sellaisena lukemisen metodina tai lukemisen tapana. Eli intertekstuaalisuudessa on näin niin kuin laajasti kyse niin kuin tekstien tämmöisistä implisiittisistä tai eksplisiittisistä, eli epäsuorista tai suorista viittauksista ja kytköksistä muihin teksteihin. Eli tekstit on suhteessa toisiinsa ja saa merkityksiä suhteesta toisiin teksteihin. Ja yleensä se intertekstuaalisuus, ne merkitykset avautuu siinä, kun niin kuin lukija huomaa niitä viittauksia ja lukija myös tulkitsee niiden viittausten merkityksiä. Eli että mitä uutta teos saa, kun sitä lukee suhteessa johonkin toiseen tekstiin tai vertaa sitä toiseen tekstiin tai huomaa ne yhteydet johonkin toiseen tekstiin. Ja monesti just se tekstin tulkinta saa uusia ulottuvuuksia, kun ne tekstien väliset yhteydet tutkitaan ja tulkitaan. Eli ei niin kuin riitä aina se, että huomataan se, että tässä on sitaatti, vaan kannattaa miettiä, että mikä sen sitaatin merkitys on. Tai että jos on vaikka joku nimiviite johonkin toiseen tekstiin, että on vaikka Lumikki-niminen henkilöhahmo, niin sitä voi miettiä sitten, että mikä merkitys se sen yhteyden kautta syntyy. Ja kaikki intertekstit ei välttämättä ole tulkinnan kannalta yhtä merkittäviä, mutta sekin riippuu pitkälti tulkitsijasta. Eli yleensä kirjallisuustieteessä, kun tutkitaan intertekstuaalisuutta, niin ei välttämättä ajatella, että se kirjailija on laittanut sinne sen viittauksen tai se on hyvin intentionaalinen. Että joskus
jos lukija voi huomata sellaisia yhteyksiä, mitkä ei ole kirjailijan tarkoituksella sinne tekstiin laittamia. Eli tavallaan se merkittävyys tai merkityksellisyys riippuu paljon siitä, että kuka tulkitsee ja miten. Mä oon joskus opettanut kurssin intertekstuaalisuudesta, jossa mä käytin jotenkin, en tiedä kuinka hyvin havainnollistaa, mutta Breaking Bad-televisiosarjasta Hank Schrader lukee Walt Whitmania, ja siinä on paljon viittauksia kirjallisuuteen siinä televisiosarjassa, mutta myös sitten tämä Hank Schrader lukiessaan sen Walt Whitmanin runoteoksen, niin sitten tavallaan ymmärtää myös niin kuin laajempia kehityksiä ympärillään, että sitä voi ajatella tällaisena intertekstuaalisen lukemisen, tämmöisen epifanisuuden kuvana televisiosarjan henkilöhahmoa. Intertekstuaalisuutta on paljon erityisesti postmodernistisessa kirjallisuudessa, mutta tietenkin kaikessa muussakin kirjallisuudessa. Eli ei ole mitenkään johonkin tiettyyn periodiin tai tyyliin tai lajiin sidoksissa oleva ilmiö. Eli voi niin kuin jopa ajatella, että kaikki tekstit on suhteessa toisiin teksteihin, jolloin ne on intertekstuaalisia. Mutta varsinkin postmodernistisessa kirjallisuudessa se intertekstuaalisuus tulee hyvin voimakkaasti esiin usein. Ja postmodernistisessa kirjallisuudessa on vaikka paljon tällaisia erilaisia satujen ja myyttien uudelleenkirjoituksia. Sitten on toisaalta parodiaa ja pastissia. Mennään kohta näihin käsitteisiin, kerron niistä lisää. Erilaisia viittauksia populaarikulttuuriin, jotka on myös osa intertekstuaalisuutta. Tuossa on pari teosesimerkkiä teoksista, jotka nyt ei ole leimallisesti nuorten kirjallisuutta, mutta joissa on satuviittauksia, eli Donald Barthelmen Snow White 60-luvulta, jossa on tällaista metafiktiivisyyttä ja sitten kirjoitetaan uudelleen lumikkisatuja. Ja sitten Margaret Atwoodin novellikokoelma Bluebeard's Egg, jossa tämä niminovelli viittaa useassa kohdin sinipartasatuihin ja myös niin kuin kommentoi metafiktiivisesti sitä sinipartasatua ja myös sitä tavallaan novellin kokonaisuuttakin. Eli tällaiset niin kuin itseä kommentoivat piirteet ja tällaiset intertekstuaaliset viittaukset on hyvin tyypillisiä postmodernistiselle kirjallisuudelle. Tässä nyt tulee näitä käsitteitä. Ottakaa sieltä mieleen ne mitkä on tarpeellisia tai hyödyllisiä teille. Ei tosiaan ei tule mitään käsitekoetta teille, mutta kun puhutaan intertekstuaalisuudesta ja sen käsitteistä, niin voidaan puhua esimerkiksi alluusioista, jotka on tällaisia epäsuoria lainauksia tai viittauksia, joissa ei niin kuin sanasta sanaa lainata, mutta joissa on joku tällainen vihje tai epäsuora vihje jostakin jonkin niin kuin toiseen teokseen viittaamisesta. Sitten on sitaatteja, eli suoria lainauksia voi olla. Esimerkiksi Johanna Sinisalon romaanissa Ennen päivänlaskua ei voi on sitaatteja Annis Vaanin sadusta Vuorenpeikko ja paimentyttö. Ja sitten vaikka Salla Simukan teoksissa Jäljellä ja toisaalla nuorten kirjateospari on sitaatteja Jose Andersenin Pienestä merenneidosta ja taitaa olla myös Keisarin uusista vaatteista sitaatteja. Adaptaatiosta puhutaan, kun se koko teos sovitetaan tai muunnellaan esimerkiksi jonkin toiseen välineeseen, että vaikka tehdään kirjasta elokuva tai sitten joskus voidaan vaikka sadusta tehdä adaptaatio, jolloin se koko satu mukaillaan tai adaptoidaan esimerkiksi jollekin tietylle ryhmälle sopivaksi. Että vaikka että kieltä uudistetaan tai kieli nykyaikaistetaan, niin silloin voidaan puhua adaptaatiosta. Jo mainittu uudelleenkirjoitus, eli siinä tavallaan tuodaan uusi näkökulma aiempaan teokseen ja usein myös tarkastellaan kriittisesti sen aiemman teoksen ideologiaa tai tällaisia myös niin kuin vähän mahdollisesti myös piiloisia ideologioita. Tuossa on esimerkkinä vaikka Margaret Atwoodin Penelopiad, joka uudelleen kirjoittaa Penelopen tarinaa. Sitten parodia, joskus puhutaan Iva-mukaelmasta, jossa sitten jokin
teksti tai teos tai laji tai muu ilmaisutapa tehdä naurunalaiseksi jäljittelemällä tyyliä, kieltä, esitystapaa tai sisältöä. Parodiastakin on monenlaisia näkemyksiä, että mitä kaikkea parodia voi olla. Linda Hutche on kirjallisuustieteessä on tutkinut paljon niin kuin parodian poetiikkaa ja miten parodia on samanaikaisesti yleensä, että se tavallaan niin kuin toisaalta ivaa ja tekee naurunalaiseksi, mutta toisaalta myös saattaa kunnioittaa tai olla kunnianosoitus sille aiemmalle teokselle. Pastississa taas niin kuin mukaillaan tyyliä. Siinä on niin kuin hienoinen ero parodian ja pastissin välillä, että yleensä pastississa ei ole tällaista niin kuin ivailun tai naurunalaiseksi tekemisen aspektia mukana. Mutta tietenkin sekin voi olla, että joskus joku lukija voi niin kuin ajatella pastissina parodian ja parodiana pastissin. Mutta vaikka A.S. Byattin romaanissa Possession eli riivaus on tällaisia tyylimukaelmia aiemmasta runoudesta. A.S. Byatt on muutenkin tämmöinen hyvin intertekstuaalinen kirjailija, jonka teoksissa on paljon myös satuintertekstejä tai satuviittauksia. Et jos satuintertekstuaalisuus kiinnostaa, niin A.S. Byattia kannattaa lukea. Ja satuintertekstuaalisuuden kannalta kiinnostava käsite on interfiguraalisuus, jossa sitten niin kuin henkilöhahmo lainataan johonkin toiseen teokseen. Eli voi olla vaikka interfiguraalinen viittaus, jolloin sitten vaikka lumikkihahmo tai tuhkimohahmo seikkailee jossakin toisessa teoksessa. Tai jokin muu henkilöhahmo. Tässä tosiaan tarkoitetaan niin kuin henkilöhahmojen välistä intertekstuaalisuutta. Tässä on vielä näitä esimerkkejä adaptaatioista, että voi olla tosiaan niin kuin tällaisia satuadaptaatioita, joissa sitten on vaikka kuunnelmaversioita tai oopperaversioita tehty. Sadut on ylipäänsä ollut tosi paljon varioitua aineistoa ja hyvin niin kuin varhaisetkin elokuvat, jos tutkii elokuvahistoriaa, niin voi huomata, että miten siellä on nimenomaan satuja tehty elokuviksi. Melien elokuvat esimerkiksi, varhaisia satuelokuvia ja kaikenlaista oopperaa ja muuta niistä on tehty. Ja sitten on tuo esimerkki Kirsti Mäkisen nykykieleen sovittamat Topeliuksen lukemiset lapselle. Voi ajatella tällaisena kielellisenä adaptaationa. Sitten on tietenkin klassikkoromaanien adaptaatiot teatterissa ja elokuvassa. Nykykirjallisuudestakin on tehty adaptaatioita, vaikkapa Kai Korkea-ahon Röda rummet menee parhaillaan, meneekö se Svenska teatterissa vai missä se menee teatteriesityksenä, ja sitten vaikka Kissani Jugoslavia. Vähän aikaisemmin meni Kansallisteatterissa. Ja sitten on videopeliadaptaatioita, joissa voi olla hyvinkin monikerroksista adaptaatiota, eli voidaan että on joku vaikka romaaniin perustuva videopeli, ja sitten siinä romaanissa voi olla puolestaan vaikka satuviittauksia, niin kuin vaikka, en ole Witcher-asiantuntija, mutta olen käsittänyt, että näissä Witchereissä on tällaista monikerroksista adaptaatiota ja intertekstuaalisuutta. Sitten vielä uudelleenkirjoittamisesta, mikä on just satuintertekstuaalisuuden kannalta kiinnostavaa, koska aika usein satuintertekstuaaliset teokset nimenomaan uudelleen kirjoittaa niitä aikaisempia satuja. Ei aina, joskus se intertekstuaalisuus voi olla paikallisempaa tai hyvin sellaista pientä, että viitataan niin kuin jollain pienellä elementillä siihen satuun, mutta aika usein sitten, että tavallaan se koko satu on siellä taustalla ja se kirjoitetaan uudesta näkökulmasta. Ja usein näissä uudelleenkirjoituksissa kiinnitetään huomiota just tekstiin, niin kuin mainitsinkin, tekstin sisältyviin ideologioihin ja erilaisiin vaikka sukupuolirooleihin ja asenteisiin ja niin edelleen. Vaikka joskus puhutaan feministisistä uudelleenkirjoituksista, jossa huomio on sitten usein niin kuin sukupuolen ja seksuaalisuuden esityksissä ja miten tavallaan niin kuin saatetaan esittää kritiikkiä
tai epäsuoraa kritiikkiä tai suoraakin kritiikkiä siihen, että miten se siinä aikaisemmassa teoksessa esitetään. Postkoloniaalisissa uudelleenkirjoituksissa esimerkiksi voidaan tuoda aiemman teoksen kolonialistisia asenteita tai kolonialismin kuvauksia esiin. Eli tässä on tosiaan kyse semmoisesta intertekstuaalisuudesta, jossa se tavallaan se koko aiempi teksti mukaillaan uusiksi, kirjoitetaan uusiksi. Ja välillä ne niin kuin henkilöhahmojen suhteet voi olla uudelleenkirjoituksissa erilaiset, että vaikka aiemman teoksen sivuhenkilö voi olla uudelleenkirjoituksessa päähenkilö. Että vaikka Jean Rysin, miten, mä en ikinä muista, miten sukunimi lausutaan, Wide Sargasso Sea uudelleen kirjoittaa Charlotte Bronten romaania Kotiopettajattaren romaani, jossa sitten tämä niin kuin Bertha, joka on sivuhenkilö Kotiopettajattaren romaanissa, niin on päähenkilönä. Usein nämä tekstien suhteet on melko ilmeiset ja tulee esiin jo teosten nimissä tai on jotenkin aika niin kuin helposti löydettävissä se tekstien välinen suhde, mutta ei aina, ja tietenkin sen niin kuin uudelleenkirjoituksenkin ymmärtäminen edellyttää yleensä sitä, että tuntee sen aikaisemman teoksen. Tuossa on muutama esimerkki tämmöisistä uudelleenkirjoituksista. Mutta sitten satuintertekstuaalisuudesta, joka on tämän päivän aihe. Satuintertekstuaalisuus on siinä mielessä kiinnostavaa, että siinä missä joissain vaikka, että jos vaikka on toi Kotiopettajattaren romaani, josta sitten on tehty uudelleenkirjoitus, jossa on niinku yksi tavallaan taustateksti tai yksi interteksti, jota sitten laajasti mukaillaan, niin satuintertekstuaalisuus usein on hyvin tällaista kompleksista ja monimutkaista. Toki voi ajatella, että vaikka siinä niin Kotiopettajattaren romaanin uudelleenkirjoitusten kohdalla niinkin, että vaikka Kotiopettajattaren romaani, siinäkin on erilaisia viittauksia muuhun kirjallisuuteen, ja esimerkiksi Kotiopettajattaren romaani on luettu siniparta-versiona, niin kuin sinipartasadun yhtenä varianttina, jolloin sitten tietenkin ne teokset, jotka viittaa siihen Bronten romaaniin, niin saattaa viitata myös niihin muihin teoksiin, mihin se Bronten romaani viittaa. Mutta satuintertekstuaalisuuden kohdalla tämä on vielä siinä mielessä niin kuin lähtökohtaisesti monimutkaista, koska saduista on, niin kuin tiedetään, lukuisia erilaisia versioita, ja ei ole mitään sellaista yhtä ainoaa kaikkien tuntemaa, vaikka sitten toki niin kuin Grimm-veljesten ja Charles Perraultin sadut on ehkä niitä, jotka parhaiten tunnetaan länsimaissa. Charles Perraultin sadut 1600-luvun lopulta, Grimmin sadut 1800-luvun alkupuolelta. H.C. Andersenin sadut myöskin toki 1800-luvun romantiikan ajan satuja on sellaisia, jotka kuuluu tällaiseen länsimaiseen satukaanoniin. Mutta on paljon muitakin versioita, joihin sitten niin kuin satuintertekstuaalinen teos saattaa viitata. Ja se teos saattaa viitata samanaikaisesti useampaan eri versioon, tai että siinä voi olla niin kuin viittauksia. Jos vaikka viittaa jonkin tuhkimo-tyypin satuihin, niin siinä voi olla viittauksia niin kuin Peron tuhkimoon ja Grimmin tuhkimoon ja sitten vielä joihinkin muihin versioihin, jolloin sitten se tutkija yrittää jäljittää niitä, että mikä motiivi, mikä tekstin motiivi esimerkiksi voi olla mistäkin aikaisemmasta sadusta. Ja vaikka tuo siniparta-satutyyppi, jota itse olen tutkinut omassa tutkimuksessani, niin siitäkin on, että se on hyvin laajasti varioitu kirjallisuudessa. Daphne du Maurierin Rebekka on nähty yhtenä siniparta uudelleenkirjoituksena tai siniparta-versiona. Sitten se Kotiopettajattaren romaani, minkä jo mainitsin, ja lukuisia muita aika usein goottilaisia romaaneja, jotka sitten tätä sinipartaa uudelleen kirjoittaa tai varioi. Ja sitten jos joku myöhempi teos niin käyttää siniparta-viittauksia, niin sitten se saattaa viitata myös näihin niin kuin aikaisempiin uudelleenkirjoituksiin tai romaaneihin, jotka käyttää siniparta-motiiveja.
Satutyypeistä kun puhutaan, niin puhutaan tällaisesta tyypittelystä, jonka suomalainen Antti Aarne laati 1900-luvun alussa ja sitten jota Steve Thompson ja Jörg Uther on myöhemmin täydentänyt. Et siinä on, se on niin laaja tyyppiluettelo, missä onko siellä yli 1000 eri tyyppiä, jotka on tavallaan luokiteltu juonen mukaan. Ja sitten on myös satumotiiveille oma luettelonsa, missä on sitten luokiteltu satumotiiveja. Tätä on kritisoitu sellaisesta, että on aika keinotekoisestikin välillä luokiteltu, että tämä satu kuuluu tähän satutyyppiin, kun se periaatteessa voisi kuulua myös jonkin muuhun satutyyppiin, mutta periaatteessa melko käyttökelpoinen luokittelu edelleen. Mutta mitä sitten tästä tällaisesta eri tyyppeihin viittaamisesta ja saman tyypin eri variantteihin viittaamisesta seuraa, on tämmöinen intertekstuaalisten viittausten verkosto, mistä satututkija ja satuintertekstuaalisuuden tutkija Kristiina Pachylega on käyttänyt käsitettä fairy tale web, eli tämmöinen satuverkko tai satuverkosto. Eli yleensä, jos niin kuin tutkija lähtee perkaamaan satuintertekstuaalisuutta, niin sit kannattaa tutustua mahdollisimman laajasti niihin sadun eri versioihin, jotta sitten käy selville, että mitä se teksti on tavallaan syönyt, mitä kaikkea sieltä löytyy. Ja sitten tietenkin useissa teoksissa on sekä myytti että satuviittauksia. Sitten voi olla, että niin kuin myytit ja sadutkin jotenkin limittyy ja lomittuu keskenään siellä teoksessa. Miksi sitten satuja käytetään usein interteksteinä? Niitähän on niin kuin satuintertekstuaalisia teoksia on jo valtavan paljon ja niitä koko ajan tulee lisää. Ja tosi paljon tulee lisää erilaisia adaptaatioita, missä sitten vaikka kerrotaan uudelleen elokuvan muodossa jokin satu. Musiikissa on satuviittauksia ja niin kuin hyvin laajasti levinneet kulttuurissa on tällaiset satuintertekstuaaliset tai satuviitteiset teokset. On esitetty esimerkiksi, että tämmöinen niin kuin satujen, jos vaikka katsotaan Grimmin satuja tai luetaan Grimmin satuja, niin huomataan, että ne on aika pelkistettyjä. Tuntuu, että sieltä on usein niin kuin jäänyt ehkä jotain pois. Ja ne on vähän tällaisia abstrakteja, että niissä ei niin kuin kuvailla kovin konkreettisesti, että miltä joku henkilöhahmo näyttää, tai ei kerrota, että mitä henkilöhahmo tuntee, millainen sen historia on, että ne on hyvin sillai pelkistettynä ne henkilöhahmotkin, mikä toisaalta mahdollistaa sen, että niitä on helppo kirjoittaa uudelleen, että vaan niin kuin lisää erilaisia tunteita ja ajatuksia ja tapahtumapaikkoja ja niin kuin tulkintoja siitä, että mitä siinä sadussa oikeastaan tapahtuu, niin sitten saadaan jo uusia versioita siitä sadusta. Ja usein nämä sadut kuvaa aika fundamentaaleja ihmiselämän asioita, vaikka syntymää ja kuolemaa, seksuaalisuutta, valtaa, perhesuhteita, jolloin niistä on niin kuin tavallaan houkuttelevaa tehdä yhä uusia versioita. Ja ne on myös sellaisia aiheita, jotka ei ikinä niin sanotusti vanhene, että ihmiset aina yleensä näitä aiheita pohdiskelee. Kuuluisa satututkija Jack Zipes on esittänyt, miten sadut on korvanneet myytit tällaisina kaikkien tuntemina kulttuurisina kertomuksina. Että siinä missä aikaisemmin ehkä niin kuin myytit oli tällaisia hyvin laajasti tunnettuja ja paljon uudelleen kerrottuja, niin nykyään sitten, tai no, hän on puhunut tästä vuonna 1994, mutta ehkä tämä pätee edelleen, että sadut vaikuttaa kulttuurissa myyttien tavoin. Mikä ehkä näkyy, jos mietitään kaikenlaisia tuhkimotarinoita ja miten myös niin kuin media kertoo erilaisia tarinoita ihmiskohtaloista ja onnistumisista, niin nekin voi välillä tuntuu lukijana, että niissä niin kuin mukaillaan vaikka niin kuin tuhkimotarinaa tai jotakin muuta tällaista sadun kaavaa. Kertomuksen vaarat-hanke, moni teistä ehkä muistaa ja tietää sen, Maria Mäkelän johtama tutkimushanke, niin käsitteli aikaisemmin näitä erilaisia mallitarinoita
Ja just tällaiset sadutkin voi ajatella, tai hyvin niin kuin laajasti tunnetut sadut, osittain tällaisina mallitarinoina, joita ihmiset tavallaan kertoo yhä uudelleen ja tavallaan jäsentää elämänsä tarinaa niiden mallitarinoiden avulla. Et ehkä siinäkin on niiden satujen voima, kulttuurinen voima nykyään. Tähän mä olen koonnut tällaisia erilaisia tapoja, joilla teos voi viitata satuihin. Kaikki ei ole, onkohan noista yksikään nyt nuorten kirjaesimerkki, mutta tätä voi soveltaa myös nuorten kirjallisuuden tutkimukseen. Tämä mukailee sellaisen Kevin Paul Smithin luokitelmaa, mutta tässä on myös niin kuin muita, tai tämä on vähän niin kuin tekemäni sovitus siitä. Yksi tapa on tällainen niin kuin metafiktiivinen, jossa sadun lajia kommentoidaan tai satua luetaan jossakin teoksessa. Eli siinä tavallaan niin kuin mennään sen niin kuin, mennään niin kuin metatasolle kommentoimaan esimerkiksi sadun rakentumista tai sadulle tyypillisiä juonikaavoja. Tai sitten, että siellä on joku henkilöhahmo, joka lukee jotain satukirjaa siellä tarinamaailmassa. Ja tässä esimerkiksi Tiina Lehikoisen Kukkien kapinasta kommentoidaan tällaista sadulle tyypillistä onnellista loppua, onnellisen lopun konventiota, ja kyseenalaistetaan, että onko sittenkään kaikki hyvin. Että he elivät onnellisina elämänsä loppuun asti, all's well that ends well, vai onko sittenkään. Myös Salla Simukan nuorten kirjoissa Jäljellä ja toisaalla ja myös niissä Lumikki-sarjan teoksissa, joista kohta kerron lisää, niin on just myös tällaista metafiktiivistä sadun kommentointia, että siellä vaikka Jäljellä ja toisaalla teosparin päähenkilö Emmi lukee satukirjoja, ja sitten kommentoidaan myös niitä niin kuin satujuonia siellä teoksissa. Sitten on erilaisia upotusrakenteita, niin kuin satuja, tai niin kuin tällaisia niin kuin teoksen sisään kätkettyjä tai upotettuja satuja, joita sitten kehystää se muu teos. Et vaikka Jane Campionin elokuva Piano, siellä esitetään siniparta varjoteatteria. Siellä ne kyläläiset esittää tämmöisen varjoesityksen siniparasta, ja sitten kun sen niin kun katsoja huomaa, tai elokuvan katsoja huomaa, niin sitten voi tulkita sen koko elokuvan tavallaan sen siniparran kehyksessä, että miten se koko pianon tarina alkaa näyttäytyä kokonaisena versiona tai kokonaisuudessaan versiona siniparrasta. Johanna Sinisalon romaanissa Auringon ydin on tämmöinen pikkupunanna satu, joka varjoi punahilkkaa sinne upotettuna teoksen sisään, minkä sitten tavallaan kanssa saa lukemaan sen koko teoksen punahilkka sadun valossa. Sitten Sinikka Vuolan replikassa on esimerkiksi henkilöhahmo nimeltä, jota kutsutaan siniparraksi, joka on tämmöinen interfiguraalinen viittaus. Sitten voi olla erilaisia satumotiiveja, vaikka punainen hilkka, sininen parta, salahuone, reki voi olla esimerkiksi satumotiivi sopivassa kontekstissa. Eksplisiittisissä viittauksissa mainitaan esimerkiksi sadun nimi tai sen henkilöhahmo, jolloin se on hyvin suora viittaus sitten. Et vaikka niissä Simukan Lumikki-trilogian teoksissa on niin kuin tällaiset, niiden nimet on punainen kuin veri, valkoinen kuin lumi, musta kuin ebenpuu, jolloin ne on tällaisia suoria viittauksia Lumikkisatuun. Ja sitten kun vielä sarjan päähenkilö on Lumikki Andersson, niin sitten se on vielä niin kuin vahvistaa sitä suhdetta. Ja sitten tosiaan se uudelleenkirjoittaminen, jolloin se viittaussuhde on laajempi kuin tällaisissa yksittäisissä viittauksissa. Itse asiassa eilen mä unohdin lisätä sen tähän diaan. Mä luin Emma Donoghuen Kissing the Witch-teosta loppuun, ja sitten mä aloin ajatella, että yksi mahdollinen viittaustapa, joka tähän voisi lisätä, on myös tällainen niin kuin satukokoelman rakenteen hyödyntäminen.
Eli esimerkiksi jos teos rakenteella muistuttaa jotain niin kuin satukokoelmalle tyypillistä rakennetta, että vaikka tällaista kehyskertomuksen sisään rakentumista tai sitten tällaista niin kuin ketjusadun rakennetta, jossa tavallaan aina niin kuin siirrytään johonkin uuteen hahmoon tai uuteen motiiviin ja se tavallaan ketjuuntuu, niin silloin voi ajatella, että on tämmöinen rakenteellinen viittaus, että sen voi ehkä sinne vielä lisätä. Puhun kohta lisää siitä Kissing the Witch-teoksesta. Joo. Sitten vielä sananen tuosta feministisestä uudelleenkirjoituksesta, jota sitäkin on jonkin verran myös nuorten kirjallisuudessa, mutta se on muutenkin ilmiönä laaja. Että erityisesti 60-luvulta alkaen feminismin suuntaukset on alkaneet vaikuttaa niin satujen uudelleenkirjoituksiin kuin satututkimukseenkin, että satututkimuksessa on paljon myös tällaista niin kuin feminististä satututkimusta, varsinkin aikaisemmin ollut. Ehkä nykyään 2010-2020-luvulle tultaessa ehkä vähän vähemmän feminististä satututkimusta ja enemmän, tai queer-satututkimus on noussut ehkä sen rinnalle vahvasti, että tutkitaan tavallaan laajemmin sukupuolen ja seksuaalisuuden merkityksiä ja myös tällaista niin kuin saduilla aika tyypillisten heterojuonikaavojen rikkoutumisia saduissa ja niiden uudelleenkirjoituksissa. Eli ei pelkästään tällaista, että miten binäärisesti ajatellut naiset vaikka esitetään ja millaisena niin kuin naisten rooli esitetään saduissa, vaan niin kuin laajemminkin problematisoidaan sukupuolen ja seksuaalisuuden esityksiä, niin se on ehkä sen queer-satututkimuksen heiniä enemmän. Mutta satujen feministisissä uudelleenkirjoituksissa usein sitten tällaisten klassisten satuklassikkojen Charles Perrault ja Grimmin-veljesten esimerkiksi satujen tällaista patriarkaalista ideologiaa kritisoidaan, voinko tällaisia konventionaalisia sukupuolirooleja, joita melko usein saduissa on, ei tietenkään kaikissa saduissa. Tähän liittyy myös tällainen niin kuin sukupuoliroolien toisin kirjoittaminen suhteessa siihen aiempaan satuun ja sitten tällaisten niin kuin demonisoitujen naishahmojen näkökulman esiin tuominen ja rehabilitointi. Eli kaiken näköiset noita-hahmot esimerkiksi voi saada sitten tai päästä esimerkiksi runojen puhujiksi tai kertojiksi ja kertoa oman näkökulmansa tapahtumiin. Et esimerkiksi Anne Sextonin runoissa 70-luvulta Transformation-kokoelma on just tällaista, että esimerkiksi noita on runon puhujana. Ja samoin sitten Angela Carterin ja Margaret Atwoodin teoksissa on tällaista niin kuin sukupuoliroolien uudelleen kirjoittamista. Suomessa esimerkiksi Tiina Lehikoisen ja Laura Gustafssonin teoksissa on tällaista. Mutta sitten nyt fokusoidaan nuorten kirjallisuuteen ja sen satu-intertekstuaalisuuteen tämän pitkän pohdistuksen jälkeen. Mulla on tässä mietittävää, mitä näistä kysymyksistä voidaan sitten keskustella yhdessä luennon loppupuolella, tai sitten voitte miettiä näitä itseksenne, en pakota teitä vastaamaan näihin, mutta teille mietittävää loppuluennon ajaksi. Että oletteko huomanneet satuviittauksia tai satujen uudelleenkirjoituksia lukemissanne nuorten kirjoissa? Mihin satuihin niissä viitataan? Millaisia teosesimerkkejä keksitte? Ja millaisia merkityksiä satuintertekstuaalisuudella voi olla nuorten kirjallisuudessa? Tällaiset kysymykset. Mä laitan nämä näkyviin sitten myös luennon lopussa. Tässä on joitain ajatuksia siitä, että millaisia merkityksiä nuorten kirjallisuuden satuintertekstuaalisuudella voi olla. Ja miksi nuorten kirjallisuudessa niitä satuintertekstuja kuitenkin jossain niin kuin mun mielestä aika paljon on.
että se on melko yleinen intertekstien joukko, ne sadut nuorten kirjoissa. Toki tätä luentoa valmistellessa mulla oli jotenkin pää tyhjä, enkä mä keksinyt kauheaa määrää esimerkkejä, mutta ehkä teiltä tulee niitä esimerkkejä lisää. Mutta jos ajattelee niin kuin tyypillistä ihmessatua, eli tällaista niin kuin, ihmessatuja on just nämä lumikit ja tuhkimot ja ruususet ja muut sadut, joissa on ihmispäähenkilö ja joissa tapahtuu tällaisia ihmeellisiä, yliluonnollisia asioita, niin aika usein niissä ihmessaduissa on nuorehko päähenkilö, jonka elämä on sitten jotenkin mullistuksessa, että voi olla, että on niin kuin, perhesuhteissa tapahtuu muutoksia, on tällaista kumppanin etsimistä, mitä ikinä nyt onkaan, niin se on hyvin tyypillistä ja ne samat henkilöhahmoproblematiikat vähän muunneltuina on nuorten kirjallisuudessakin yleisiä. Että aika usein nuorten kirjat kuvaa teini-ikäisiä päähenkilöitä ja heidän elämänsä koettelemuksia ja kasvua aikuiseksi ja muuta. Ja tällaiset ehkä vaikka saduissa kuvatut koettelemukset, osa tutkijoista näkee tällaisena aikuistumisriittien kuvauksena, ja ehkä nuorten kirjallisuudessakin voi ajatella, että on tällaisia aikuistumiseen liittyviä koettelemuksia, jotka voi ajatella tällaisina kivinä aikuistumisen polussa, en tiedä. Mutta tosiaan tällaiset vähän samantyyppiset henkilöhahmot yhdistää useita ihmissatuja ja nuorten kirjoja. Satututkija Stephen Swan Jones onkin esittänyt, että useat sadut kertoo nuorten ihmisten huolista ja ihmissuhteista, että vaikka suhteesta vanhempiin ja suhteesta sisaruksiin, ja myös sellaisista erilaisista, vähän niin kuin symbolisesti erilaisista tunteista, joita nuorilla voi olla. Tästä toki niin kuin monella ehkä tulee mieleen, jotka on satututkimukseen perehtyneitä, niin psykoanalyyttinen satututkimus ja Bruno Bettelheimin Satujen lumous, jossa hän aika voimakkaastikin tulkitsee psykoanalyysin kehyksessä tämmöisiä satujen kasvukertomuksia ja myös niin kuin satujen symbolisesti kuvattua psykologista kasvua. Bettelheimia on aika paljon myös kritisoitu satututkimuksessa. Sitten nuorten kirjoissa on tämmöinen melko tyypillinen hahmo, varsinkin niin kuin dystoppisissa nuorten kirjoissa voi olla tällainen niin kuin lapsipelastaja, child savior tai nuori pelastaja, tämmöinen niin kuin päähenkilö, joka sitten nokkeluudellaan tai jollain selviytymismekanismeilla niin onnistuu sitten pelastamaan itsensä tai yhteisönsä. Me Toni Lahtisen ja Maria Laakson kanssa kirjoitettiin aiemmin artikkeli tämmöisistä nuorten dystopioiden tai kotimaisten nuorten dystopioiden niin kuin lapsipelastajahahmoista. Siinä oli aineistona just Simukan teoksia ja mitähän muuta meillä oli. Annika Lutherin Die Hemlösa Stad teoksen päähenkilö. Ja me huomattiin, että aika usein tämä lapsipelastaja-hahmo näissä dystoppisissa nuorten kirjoissa on tyttö tai tyttönä esitetty hahmo. Tässä on joitain esimerkkejä satuintertekstuaalisista nuorten kirjoista tai teoksista, joita on luettu nuorten kirjoina. Toki tässä tulee kysymys siitä, että mikä on nuorten kirja, mitkä kaikki luokitellaan nuorten kirjoiksi tai ajatellaan tutkimuksessa nuorten kirjoina. Mutta nämä kaikki on ainakin sellaiset, näistä on tutkimuksessa puhuttu nuorten kirjoina tai nuorten aikuisten kirjallisuutena ehkä ennen kaikkea. Jane Yolenin Briar Rose on tämmöinen ruusussatuja uudelleen kirjoittava holokaustikertomus, kiinnostava teos siinä, että miten se yhdistää niin kuin sadun ja holokaustikuvauksen lajit toisiinsa. Tuosta Donoghuen Kissing the Witchistä puhun kohta lisää, en puhu siitä sen enempää tässä. Anna Sheenanin A Long Long Sleep, ei sheep vaan sleep,
on tämmöinen dystopiateos, jossa on siinäkin viittauksia Ruususeen. Tuntuu, että ruusussadut on sellaisia aika laajasti varioituja muutenkin kuin nykynuorten kirjallisuudessa. Siinä on ehkä jotain kiehtovaa nuorten kirjallisuuden kannalta. Ehkä se niin kuin pitkä uni tai 100 vuoden uni ja siitä herääminen voi ajatella jotenkin nuoruuden allegoriana, en tiedä, mutta sitä on varjoitu. Marissa Meijerin Cinder on tämmöinen tieteisfiktiivinen teos, jossa sitten on tämmöinen kyborgina esitetty tuhkimohahmo. En ole itse tätä Cinderia lukenut, en osaa siitä sanoa sen enempää. Mutta se on osa tällaista The Luna Chronicles-sarjaa, missä on myös Scarlet-niminen teos ja mitähän muita, en muista niitä muita teoksia. Mutta en tosiaan näihin ole itse perehtynyt, mutta suosittelen muille, jotka ovat kiinnostuneita tieteisfiktiivisistä nuorten kirjoista. Mutta mennään siihen Salla Simukkaan sitten. Se on varmaan osalle ainakin tuttu kirjailija. Tai olette ehkä lukeneet hänen teoksiaan. Tamperelainen kirjailija, joka kuvaa usein Tamperetta teoksissaan. Hänet ehkä tunnetuimpia teoksia on tämä trilogia tai lumikkitrilogia, Punainen kuin veri, Valkoinen kuin lumi, Musta kuin ebenpuu, jossa sitten on tämä Lumikki Andersson-niminen päähenkilö, joka joutuu erilaisiin seikkailuihin ja vaaroihin. Että nämä on tällaisia myös niin kuin lajiltaan kiinnostavia, että näissä voi olla niin kuin, osassa on ehkä jotain dystopiapiirteitä, osassa on thrilleri tai tämmöisiä rikoskirjallisuuden piirteitä. Ja sitten on hyvin voimakasta tai tämmöistä hyvin toistuvaa satu-intertekstuaalisuutta ja myös niin kuin sadun uudelleen kirjoittamista. Eli lajinäkökulmastakin kiinnostavia. Näitä silloin aikanaan, kun nämä ilmestyi, niin aika voimakkaasti myytiin ulkomaille käännösoikeuksia ja myös niin kuin mä muistan vaan niin kuin katukuvassa, kaupunkikuvassa mainokset, että aika paljon mainostettiin näitä teoksia. Ne oli hyvin niin kuin paljon esillä silloin ja näitä onkin käännetty hyvin monille eri kielille. Filin tietokannasta voi katsoa mille kaikille, mutta esimerkiksi puolaksi, katalaaniksi, unkariksi, että hyvin laajasti myös niin kuin ulkomaille levinnyt tämä kirjasarja. Jos kiinnostaa niin kuin lukea tutkimusta tästä teossarjasta, niin sellainen liettualainen tutkija kuin Goda Jodbusyte on kirjoittanut artikkelin Sadut intertekstinä ja sankaruus Salla Simukan lumikkitrilogiassa. Nyt unohtui laittaa tuohon se teoksen nimi, mutta se on sellaisessa opetushallituksen avoimessa julkaisussa, oliko se Suomen kirjallisuuden ABC tai joku tällainen. Mä voin tarkistaa sen myöhemmin, mutta se on hyvä artikkeli, joka pohjautuu Godan graduun, joka oli tosi hyvä gradu. Ja siinä artikkelissa on muutenkin, että jos satuintertekstuaalisuus kiinnostaa, niin siinä on myös hyviä lähteitä, mitä kannattaa katsoa, jos tekee vaikka gradua tähän aiheeseen liittyen. Tässä on sitten joitain, hetkinen, kun mä laitan tuolta ton. Mainitsin aikaisemmin niitä tapoja viitata satuihin, niin sitten mä katsoin tuolta tai niin kuin pongasin sieltä teoksesta Musta kuin ebenpuu tällaisia erilaisia satuviittauksien tapoja. Mä tykkään tosi paljon tutkijana tällaisista erilaisista mietintätehtävistä, että mikä tapa tämä on, että mikä viittauksen tapa, joten tässä niitä nyt sitten on. Mutta siellä on esimerkiksi tällaista niin kuin sadun metakommentointia. No huomenta Ruusunen, Sampsa sanoi ja kumartui suukottamaan lumikkia uudestaan. Vanha vitsi, lumikki mumisia venytteli käsiään, jotka tuntuivat puutuneelta. Ainakin 100 vuotta vanha.
Itse asiassa se on kyllä paljon vanhempi. Pero kirjoitti oman versionsa 1600-luvulla ja Grimmin veljekset 1800-luvulla, mutta tarina on kerrottu jo kauan sitä ennen. Eli tässä nämä kaksi henkilöhahmoa, Lumikki ja Sampsa, alkaa käydä keskustelua, että heillä on tämmöinen, he ovat kahdestaan rakastavaisina sängyllä ja siellä Sampsa suutelee Ruususen hereille ja sitten he alkaa sitten keskustella Ruusussadusta ja sen historiasta. Sitten siellä on tällaisia sadulle tyypillisiä formuloita, että puhutaan niin kuin satujen kohdalla niin kuin tällaisista vaikka aloitus- ja lopetusformuloista, että sadut alkaa olipa kerran tai elipä kerran ja sadut loppuu sitten jotenkin, että he elivät onnellisena elämänsä loppuun asti tai millaisia ikinä formuloita satujen lopuissa onkaan, niitä on tietenkin hyvin paljon erilaisia. Esimerkiksi jossain kansansaduissa voi olla, että olinpa siellä minäkin tai minäkin olin siellä häissä, mutta nyt olen tässä. Kaiken näköisiä. Mutta tässä on tällainen vaikka aloitusformulan mukailu tässä teoksessa. Olipa kerran avain, joka oli piilossa. Saduissa, kuten oikeassakin elämässä, kaikki piilotettu haluaa lopulta tulla löydetyksi. Sitten on erilaisia tällaisia hahmojen ja tapahtumapaikkojen mukailuja. Tietenkin on se Lumikki-hahmo siellä keskeisenä, mutta sitten myös erilaisia tällaisia satumaisia tapahtumapaikkoja, jotka voi ajatella sitten, jos muistatte kaikki varmasti Lumikkisadun, että miten se äitipuoli tai äiti, riippuu vähän sadusta, mitä luetaan, uhkaa sitä lumikkia ja lumikki sitten joutuu tällaiseen suureen metsään, josta hän sitten löytää auttajansa, mutta tässä sitä metsämotiivia tai metsämiljöitä varjoidaan. Tämä oli Lumikin metsä. Oksat olivat mustia varjoja, mustat varjot olivat oksia. Puiden juurakot kiemurtelivat maan päällä kuin käärmeet, kunnes sukelsivat maan alle muodostaakseen siellä laajan, tiheän verkoston, jossa juuret kietoutuivat toistensa ympärille. Eri puiden maanalaiset suonet yhtyivät toisiinsa, imivät samaa elinvoimaa. Tämä on tyylillisesti vähän erilainen kohta tässä teoksessa kuin monet muut. Tämä on tämmöinen Voltaire-kilpimäinen pitkä polveileva virke, missä tavallaan myös niin kuin ehkä tyylillisesti tuotetaan sellaista satumaista kuvailua. Vaikka usein tietenkin, vaikka jos lukee Grimmin satuja, niin ne on hyvin pelkistettyjä ne virkkeet, että ei siinä mielessä ainakaan Grimmin saduille tyypillistä tuollainen kuvailu. Sitten on upotusrakenne, eli siinä tässä teoksessa Musta kuin ebenpuu kuvataan tämän Lumikki Anderssonin elämää lukiossa. Muistaakseni hän on ilmaisutaidon lukiossa siinä, ja siellä ilmaisutaidon lukiossa sitten harjoitellaan lumikkinäytelmää tai sellaista lumikkisatuja mukailevaa näytelmää, jonka voisi ajatella tällaisena vähän samantyyppisenä upotusrakenteena kuin vaikka se pianoelokuvan varjoteatteriesitys, että on niin kuin semmoinen teoksen sisäinen teatteriesityksen kuvailu. Ja sitten se tietenkin se teatteriesityskin kantaa useita eri merkityksiä. Sillä lailla kiinnostava. Ja sitten on tietenkin erilaisia suoria sitaatteja ja sitten tällaisia epäsuorempia alluusioita ja muita, jotka kaikki rakentaa yhdessä sitä satu-intertekstuaalisuutta. Sitten on vielä Sallasin mukaan Jäljellä ja toisaalla teospari. Se on vähän aikaisempi, 2012 kirjoitettu teospari, joka sitten kertoo tällaisen Emmi Aallon koulunkäynnistä ja ihmissuhteista. Tämä on vähän semmoinen kuin postapokalyptisen teoksen ja dystopian ja ties minkä thrillerin lajeja yhdistelevä teos tämäkin. Eli tämä alkaa tai jäljellä teos sellaisesta niin kuin ihmisistä tyhjentyneestä kaupungista, että kaikki ihmiset on kadonneet ja sitten tämä Emmi Aalto herää ja huomaa, että hän onkin tyhjässä maailmassa
ja sitten hän sieltä sitten niin kuin löytää muita nuoria ihmisiä, jotka sitten yhdessä alkaa selvittää, että mitä on tapahtunut. Ja pitkin tätä teosparia on niin kuin lukuisia satuviittauksia, ja tämä Emmi Aalto itsekin se lukee H.C. Andersenin satukokoelmaa, eli sille tämä Andersenin satukokoelma on tosi rakas. Ja sitten niin kun hän alkaa saada sieltä ympäristöstään outoja vihjeitä, joissa viitataan näihin Andersenin satuihin, että ikään kuin joku tietäisi, että tämä Emmi lukee parhaillaan niitä Andersenin satuja. Myös tuossa Lumikki-trilogiassa on samantyyppistä juonta, missä sitten on sillä Lumikki Anderssonilla semmoinen stalkeri, joka lähettää viestejä sille Lumikille, joissa hän viittaa sitten niin kuin Lumikki-satuihin myös. Eli näissä tämä niin kuin sadut liittyy myös osaksi tällaista niin kuin jonkinlaista stalkerijuonta. Ja tässä on tosiaan tämä niin 15-vuotias päähenkilö, joka sitten monessa kohtaa muistuttaa Andersenin pienen merenneidon päähenkilöä, pientä merenneitoa, eli ne on molemmat 15-vuotiaita. Ja sitten tämä sukunimi Aalto voi ajatella viittaava myös merenneidon ympäristöön ja siihen, että miten kuvataan vaikka sen pienen merenneidon kuolemaa, että miten se katoaa meren aaltoihin ja vaahtoon vai mitä sille sitten tapahtuukaan. Ja sitten on myös lukuisia sitaatteja tästä pienestä merenneidosta siellä sivuilla. Mikä myös yhdistää näitä päähenkilöitä on semmoinen tavallaan kahden maailman rajalla oleminen tai tietynlainen liminaalisuus. Eli siinä, missä merenneito ei koe kuuluvaksi täysin sinne merenmaailmaan, hän rakastuu ihmishenkilöön tai ihmiseen ja haluaisi päästä sen ihmisen kanssa asumaan maalle, mutta sitten joutuu luopumaan laulu- ja puhekyvystään, menettää kielensä, jotta sitten voi olla maan päällä. Samoin sitten niin kuin hänen pyrstönsä muuttuu jaloiksi. Että on tavallaan semmoinen niin kahden maailman asukas tämä merenneito. Samoin sitten tämä Emmi Aalto on jotenkin eri ryhmien välissä, eli tämä kritisoi myös tällaista niin kuin tavallaan nuorten luokittelua erilaisiin ryhmiin tämä teos. Eli siellä on niin kuin koulu, jossa on jaoteltu oppilaita esimerkiksi potentiaaleihin ja mä en muista mitä kaikkia muita ryhmiä siellä oli, taiteilijoita ja ties mitä. Mutta tämä Emmi on sellainen vähän niin kuin kaikkien ryhmien ulkopuolella oleva potentiaali, jonka tavallaan potentiaalia kukaan ei tiedä, että ei ole tiedossa, että mikä se hänen lahjansa on, että hän ei ole selkeästi niin kuin luokiteltu minkään lahjakkuuden mukaan, joten hänkin on tämmöinen niin kuin ryhmien välillä oleva hahmo. Ja tosiaan tämä on niin kuin semmoinen niin kuin teospari, joka jotenkin toimii yhdessä, että niin kuin se toisaalla sitten niin kuin jatkaa sitä jäljellä teoksen intertekstuaalisuutta, että niin kuin jatkaa sitä niin kuin satuviittauksia ja pienen merenneidon varjointia ja sitten tavallaan niin kuin ratkaisee, tai siellä tulee ratkaisu siihen, että mitä tässä oikein tapahtuu, miksi se maailma on tyhjentynyt ihmisistä. Tässä pari tutkimusesimerkkejä tästä teoksesta tai teosparista on Maria Laakson hieno artikkeli Nuorten lokerointi ja kehittyminen Salla Simukan nuorten dystopiaromaaneissa Jäljellä ja toisaalla. Kannattaa se lukea ja sitten Marian, Tonin ja minun artikkeli, joka laajemminkin käsittelee nuorten kirjallisuuden tällaisia lapsipelastaja-hahmoja ja myös niin kuin tästä ympäristön kuvauksia ja satuintertekstejä näissä teoksissa. Sitten se Emma Donoghuen Kissing the Witch, Old Tales in New Skins 90-luvun lopulta. Osassa tutkimuksista tämä on nähty nuorten kirjana. Mä en itse lukijana tiedä, kun olen lukenut tätä, mä olisin, että joitain ehkä nuorten kirjapiirteitä, mutta ei ehkä selkeästi nuorten kirja. Novellikokoelma, jossa on 13 novellia, jotka kaikki uudelleen kirjoittaa tunnettuja satuja. Et siellä on Andersenin satuja, Grimmin, Perraultin satuja esimerkiksi.
Ja näissä kaikissa novelleissa on minäkertoja, joka muistelee aiempaa elämäänsä. Ja siinä muistelussa tulee just tämä niin sadun hahmon, sadun hahmo tavallaan esiin. Tai sitten niin tunnistetaan, että tämä onkin vaikka tähkäpäähahmo tai tämä onkin vaikka niin kuin, mitäs muita siellä satuja. Siellä on lukuisia satuja, mutta nyt mun pää tyhjeni. Mutta että aina niin kuin johonkin tunnetun sadun hahmoon viittaa tämä kertojahahmo. Ja on tavallaan se hahmo vanhentuneena. Ja siinä on tavallaan semmoinen niin ketjurakenne, että aina se kertoja kertoo tai puhuttelee sitten niin kuin lopussa sellaista niin kuin yleisöä tai siinä hahmoa, josta sitten tulee sen seuraavan satumaisen novellin kertoja. Eli tavallaan, että siinä on semmoinen toisaalta joku vähän niin kuin ketjusatumainen rakenne ja toisaalta semmoinen vähän niin kuin kehystysrakenne tai kehysrakenne, mikä on satukokoelmille yleinen. Jokainen näistä päähenkilöistä näissä novelleissa joutuu jonkinlaiseen hankalaan tilanteeseen, että siellä voi olla vaikka just tämmöinen suljettuun tilaan joutunut tähkäpäähahmo tai lumikkihahmo, joka joutuu metsän keskelle ja jota sitten mahdollisesti uhkaa erilaiset vaarat. Mutta nämä vaaratilanteet sitten jollain tapaa ratkeaa novellin lopussa tai sitten nämä novellien loput jää avoimeksi. Ja myös tässä niin kuin sellaiset erilaiset pahoina pidetyt hahmot, niin kuin vaikka Lumikin äitipuoli esitetäänkin pikemminkin auttajana kuin pahana tai vastustajana. Että tässä myös käännetään tai kirjoitetaan uudelleen niitä niin kuin satun rooleja. Tätä on tutkittu myös queer-näkökulmasta tätä kokoelmaa, koska tässä kuvataan aika paljon erilaisia heteronormista ja muistakin normeista poikkeavia haluja henkilöhahmojen välillä. Et esimerkiksi voi olla tällaisia niin kuin samansukupuolisia haluja ja sitten vaikka, että Lumikin ja äitipuolen suhde näyttäytyy läheisenä ja lämpimänä ja niin edelleen. Jennifer Orme on kirjoittanut artikkelin Mouth to Mouth, Queer Desires in Emma Donohue's Kissing the Witch, joka kannattaa lukea, jos tämä kokoelma kiinnostaa enemmän. Tässä on vielä pieni tehtävä tästä kokoelmasta teille. Tai tässä on novellista Tale of the Brother, muutama sitaatti, ja mitkä mun mielestä tulee esiin tietyt satumotiivit. Ja teidän tehtävä on nyt miettiä, että mihin satuihin nämä motiivit ja nämä katkelmat teidän mielestä viittaa. Voidaan siitä vaikka keskustella sit yhdessä, tuossa kun kohta alkaa keskusteluosio. Eli ensimmäinen on lumimotiivi. Snow would be impatient outside the window like a dancer flinging off her veils. The old people would call me by my brother's name, let me tie his skates on and send me out to the river with all the other boys. On that day, nothing and no one would stop me from skimming through the swarm of snow bees. Sitten on reen-motiivi, rekimotiivi. I was standing at the corner trying to distinguish my brother in the swirls of skates when she drove by with the bells tinkling on her white sleigh. Slush spattered my boots. I was near enough to see her face, lean, knowledgeable, too cold to need beauty. I was not so far away that I couldn't glimpse my brother's tousled head buried in her ermine. Ja sitten on vielä punaisten kenkien motiivi. I put on my scarlet shoes that my brother had never seen and set off to find him. I looked back 3 times, but no one followed. Eli mistä saduista nämä motiivit ovat teidän mielestä? Voidaan ehkä miettiä näitä yhdessä ja sitten siirtyä muuhun keskusteluun sen jälkeen.